Tällä kertaa Tommi sukeltaa työkalujen ihmeelliseen maailmaan. Ollaan täällä Vantaalla ja mennään tutustumaan, mitä Makita tuotemerkin takaa löytyy. Makita on perustettu 1915 Japanissa ja sillä on toimintaa kaikilla mantereilla. Makita Suomi on perustettu 2001. Makita Oy:n alle kuuluu Norja, Ruotsi, Latvia, Liettua, Viro ja Suomi. Oy:llä on noin 300 työntekijää. Makita Oy:llä on poikkeuksellisesti myös oma varasto. Sieltä löytyy yli 650 erilaista tuotetta, tarvikkeita yli 6500 ja varaosia varastossa on 20 000 riviä. Toimitukset eivät siis lähde mistään keskusvarastolta maailmalta, vaan suoraan Suomesta. Makitan koneet ovat laadukkaita, joten niitä kannattaa huoltaa ja korjata. Tuhansia koneita huolletaan pelkästään Vantaan huollossa vuosittain. Pääosin koneet korjataan 24 tunnin sisällä saapumisesta. Täällä suoritetaan lähes 20 000 huoltotapahtumaa vuodessa. Vantaalla olevassa asiakaspalvelussa hoidetaan yli 55 000 tapausta vuodessa. Henkka, teillä on täydentynyt tämä Makita tuoteperhe tämmöisellä 40-volttisella koneella. Kyllä joo, tuli järeämpää päähän vähän isommat koneet. Että meillähän on ennestään nämä 12 voltin tuotelinja, pikkunäppärät koneet. Sitten tämä meidän suurin 18 voltin tuotelinja on edelleen se mahtavin, mutta sitten isompaan päähän on tullut 40-volttiset koneet korvaa niin kuin isomman pään koneita, järeitä poravasaroita, jiirisahoja ja tällaisia paljon virtaa vaativia koneita. Ja siellä on nyt alkuvaiheessaan 8 eri laitetta, mutta nyt tulee jo ensi vuoden aikana tulee 30 uutta. No, tässä on meidän uusi poravasara HR003, eli tehokas poravasara, millä saa melkein 30 millistä reikää betonia, mutta tähän saa sitten lisävarusteena tällaiset pölynpoistoyksiköt, mitkä poraat, ja sitä mukaan tämä imuri imee sen kaikki porauspölyn tänne säiliötalteen. Ja se lähtee sitä irti kanssa? Ja tämä lähtee sitten tästä helposti irti ja tyhjennettävissä. Ja eikä tule sitten sitä epäterveellistä porauspölyä sinne huoneilmaan. Jokainen meistä tietää, miten pölyisää hommaa poraaminen on. Makitan uusi poravasara haukkaa kiinni betonien ja uusi imurilaite imee käytännössä kaiken pölyn pois. Uskomatonta! Uusin tuote tähän 40-volttisten tuoteperheeseen on tämä jiirisaha LS002, eli toimii tällä meidän 40-voltin akulla. Sitten täällä on langaton yhteys imuriin, mikä on täällä alla nyt. Eli kun käynnistetään sahaa, niin imuri käynnistyy automaattisesti. Työvalo tuo mukanaan sitten sahan terän linjaa osoittavan varjon, eli nyt jos ollaan merkattu tuohon puuhun merkki, tästä poikki, niin varjo näyttää suoraan, mistä mennään. Ja aika iso kapasiteetti, menee 7 senttiä korkea kerralla poikki ja 31 senttiä leveä kappale yhdellä sahauksella poikki. Vaikka Makitalta tulee uusi XGT 40-volttinen sarja, pääpaino on silti edelleen 200 tuotteen LXT 18-volttisessa sarjassa. Tarvikkeita löytyy tuhansia aina pikkunippeleistä isoihin pölyimulla varustettuihin poranteriin. Makitan palveluihin kuuluu myös pakettiauto, jolla voi kurvata täydennystä vaikka suoraan työmaalle. Tänä oli makeeta huomata, että tämä koneet on vain yksi osa-alue. Täältä löytyy huolto, asiakas saa nopeasti huoletut koneet takaisin. Asiakaspalvelu ottaa 55 000 puhelinsoittoa vuodessa. Lisätarvikkeita löytyy noin 5 000 nimikettä. Nyt lähdetään asennushommiin kahveen jälkeen.